Ja pelituomari on kutsunut kapteeni hudunkeittoon. Riiteli valitsee sisävuoron, eli voittaa hudunkeiton. Ja näin kotijoukkueen mailla ryhdyttyy ulkopelijärjestykseen. Ottelu isäntänä toimii tänään Digibrugi. Avausheiton tulee suorittamaan Digibrugin hallituksen puheenjohtaja Ari Mäkynen. Ja Arihan tunnetaan vähän isommasta pallosta. 70-luvun VPS:n kantavia voimia ja myös maajoukkueen liberona. Muistaakseni numerolla 5, oliko Ari näin? Ja kevyesti hän sieltä lentää. Pienempikin pallo jalan kautta, isompi olisi mennyt jo vähän kovempaa. Kiitos Ari. Kun tarvitset kodit helposti ja nopeasti, Digibrugi vuokraa koteja elämään eri vaiheisiin. Kodikassa asumista elämän eri vaiheissa, Digibrugi vuokrakoteja juuri sinulle. Ja näin ollaan pikkuhiljaa valmiita ensimmäisen jakson ensimmäiselle vuorolle. Sen aloittaa vierasjoukkoon Vikkeli ja Joonas Lassila. Kello on molemmilla joukkoilla kärkiä, pelataan kärki päässä. Sarjataulussa Maila on 2, Vikkeli 3, Ylläpeli vähemmän pelanneena. Ja viestillä on siikkipaikka, viesti on tänään Kankaan päässä. Katsotaan, että saadaan sieltä väliaika tietoja ottelun aikana. Lassila on pari kertaa kokeillut ensin välilaitoa ja sitten kolmoselta leveäksi. Viimeinen Saaremaa koppina, näin Lassila haavat. 2, Ville Takala. Kivisen eteen ja Takala kärjeksi. 3, Taneli Lassila. Jukka on, Takala ehtii, Lassila jatkaa. Toimii varmistus. Kolmarilta Lassilasta ensimmäinen palo. Tää on Takalasta. Nyt on lyömässä 4, Ville Laitila. Lähilaito. Lyönti jäljellä. Taakse Kiviselle koppina ja näin etupesiltä haavoja. Otetaan
Jokeri. Valtteri Kiimaa. Näin turvin. Toinen Jokeri Tuomas Virkkala. Matista tulee laiton. On vai joku kuka käynyt kastelemassa? Ennen vanhaa. Eikö kyllä? Ennen vanhaa kyllä. Joo. Ei täällä, mutta johonkin muualla kuin Seinäjoella. Toinen kaartaa kolmas puolelta leveästi. Lyöti jäljellä. Pompottajat, joo. Sitten sieltä otetaan takapalo. Se on toinen. Viisi, Jussi Virkkala. Paloja on 2. Tuomas Virkkala on 2 kärkenä. Kuka määrää sen, että syö heinäkuussa jäätelöä? Juhua lyönti tuonne kolmas puolelle. Sen Saarenmaa poimii. Ja sitä nykyisellä kympillä täynnä. 2 palolla saattelevan 6. Aleksi Rantala. Taululla 2 ristiä. Kolmas palo tulee Aapoon hyvästä Mäkihausta ja näin on Vimpeli käyttänyt ensimmäisen sisävuoron. Ei miestä kolmoselle. Ja maila tulee ensimmäisen tasoittavalle. Joo, se on. Se ylipäällä on nyt jo kantaa. No mä koitan kyllä. Onko se prosessi siitä? No katsotaan lähemmin. Se oli aika myöhään muisteli silloin. Ja näin tuttuun tapaan yksi Keijo Saarenmaa. 19. heinäkuuta. Just. 19. Paha on. Keijo tiputtaa heti väliin ja kärjeksi. 2 Jukka Mannila. Saatan justiin siinä väärässä päästä, mutta tuolla Rovaniemellä. Okei, no katsellaan. Joo, kyllä. Merkattu sitten kääntää, mutta lyöti kovaa ja kolmaselta leveäksi. Edelleen vajaa metri leveä. Tuuppeli ei saa palloon otetta mailalla, etupesät täynnä. 3. Ari Männistö. Pallo esitys ulkopelaajan hallussa. Näin onnistunut vaihto Arilta. Mailalla takapesät täynnä ja Arilla 2 lyöntiä. Kotiasia. Komeasti väliin, ei merkattuna. Ja näin on ottelun ensimmäinen ajo syntymässä. Oli niin hyvin vastaan. Kärjet on esillä ja numerojärjestyksessä 4 Mika Joensuu.
Ja yleensä voi kauniista säästä huolimatta taputella vaikka käsiä yhteen. Kyllä. Tulee. Ensimmäisellä Mika pistää Kumujan väliin ja Saarenmaa syöksyön 1-0. Kakkosnurkkaa, takanurkkaa haettiin, mutta pallo liitelee 5 metriä pitkäksi. Jälleen on kierrettä Mikankin näpissä. Esille syöksytään uhrautuvaa peliä ja Maila on latautunut tähän otteluun. Jaha, Vainionpää. Toinen ajo on syntymässä ja otetaan Jokerikalustoa Jarkko Vainionpää. Keskipompulla, mutta lähti hiukan kotipesän viivan väärältä puolelle. Sillä kerkiä. Se on pallo maissa. Ja tiettyyn tulee Mannila ja tuo 2-0. Kolmatta ajoa purkamaan Kalle Kero. Numerolla 5. Kovaa tuosta tappimiehen yli, mutta meni sen verran kakkospuolelta polttaa ja se hakee kopiksi. Kakkospuolella jatkeelta menee pitkäksi. Pallotin tilanne vielä. Kyllä. Palottomassa tilanteessa 2-0. Nyt ottaa 2. Nyt taisi tulla 2 palloa, esimerkiksi liimaa eteniä ja lyödästä palot. Näin 2 ristiä taululle, takavesellä muidenkin täynnä. 6 Mikael Kilpinen. Kova maannoojaa tuonne linjaan ja siellä Kilpinen täyttää 1. Ajo 3 syntymässä. Otetaan Jokeri 11, Olli Saukko-Ranta. Merkattu lyönti lähtee kuitenkin kotipesän puolelta, sanotusti laittomana. Ja toinen leijuu takaa pitkäksi. Olisivat aikamoista Kotkala näyttää kenttää. Linjaa jää ja Joensuusta 3. Palo vuoronvaihto. 1 vuoropari on pelattu ja kotijoukkue Maila liittyy 2-0 johtoon. Kyllä. Tuo selvitellään katsotaan. Jälinpeliltä toiset alkuun lähtee 6. Akseli. Aleksi Rantala. Aidolla vai? Ei maidolla vai musta? Maito, joo, maito voi. Millimaito. Milli. Musta. Tuolla milli. 2 milliä, tää on veliä. Minä olen musta. Tuliko tänne? Okei. Tuli millille. Oikein. Sokeria kelle? Sokuria hei. Ei sokuria, ei. Veli. Joo, veli on kaikki ottaa. Ja Rantala väärin toisin veli. 7 Riku Hutanen. Maali Jännilä vai
Otetaan esitys täynnä. 8. Elmeri on Anttila. Hyvä välilyönti, mutta tällä ei vedetä. Ja ykköseltä otetaan tupla haavat. Yhdessä Ilari Mäkelä. Joo. Sitten semmoinen tututo on siellä viikolla. Kivinen tiputtaa taktisesti. Näin on Winterin etupuolella täynnä. Yksi Joonas Vassila. Lyöti kohoaa, etenee ja tulee aavoja. Näin työnä. Ja kärki jatkaa lyöntejä. Ja Lassi laukottaa väliin ja kärjeksi 2 Ville Takala. Ja lyötövalvoja huomaa, että kaivettiin kättä siellä pallon siirtämiseen, niin se on tarkoitus sitä pelaajan, että mailalla lyötäisi. Mitä siinä on hiukan kompuriloi? Varmenko olisi saattanut tulla ykkösellä, hän yritti kuitenkin kakkosella ei saanut. Etupesät täynnä, otetaan Joken 11, Tuomas Virkkala. Ja Laiten ensimmäinen. Toinen korkeuksiin Saaremaalla. Kakkinen väärä otetaan pois. Ja kolmas menee leveäksi. Virkkalasta ensimmäinen risti. Ja 3 Taneli Lassila. Joo. Kato, kun Täällä on justiin tuolla. Hyvä jäti kolmas jatkeelle, mutta se oli aika toimenpiteitä esillä. Pois. Puhkaisu. Sillä pääsee vaan pesän väliin tällä kertaa. Ja Vimpelille sitten tässä yhdellä palolla ajo. Ja sitä purkamaan 4. Ville Laitila. Ensimmäinen Saaremaalla Koppina.
Toinen kivistä kohdin, mutta menee sivuleveäksi, eli laittomaksi. Ajoa puretaan nyt sitten viimeisen kerran tähän kohtaan. Yksi palo alla. Ja laiton siitä tulee. Lyöjästä toinen risti. Ajo jatkuu. 5. Jussi Virkkala. Paha on. Nyt saat heittää. Nyt on Vääkkäri, mutta siellä oli nopeat jalat, kärkimies tulossa ja kavennusta 1-2. Ja Virkkalalla lyönti jäljellä, 2 ristiä taululla. Kivinen poimii kopin ja näin kenttäpesät tyhjenevät. Jokeri 10, Valtteri Tyylimaa. Nätti oli laiton, Joensuu se hakee itse. Matala. Suuntaa näin vääräksi ja väärän toinen. Tyylimaa on kärkenä, joka on toinen jokeri perään. Toista Niko Ajuoja. Sillä laittomana lähtee tuo kolmospuolen kääntö. Kovaa heittää Kalle, mutta kaveri ehtii ja haavoja. Ajuoja oli joukkueensa viimeinen lyöjä. Yhden joukkueen Mikkeli Hankki tässä toisen aloittavalla ja kaveri jälkeen 2-1, kun mailla tulee toisen tasoittavalle. Siinä oli jonkinlainen haave vielä vähän. Se oli 80. Oli semmoista kova lyöstä. 8-luvun puolesta välissä. Mailalta toisen tasoittavalle 7. Aapo Haukakangas. Matkakorvaus tulee jo ja vuokrarahat ja puolipäivärahaa. Kun tarvitset kodin helposti ja nopeasti, Digibrugi luoda koteja elämän eri vaiheisiin. Vaikka tultiinkin yhden jokainen vasta on kyllä. Mutta ne pitää koko porukkalle sillä. Mitähän siellä on loputon? Jääräisellä Matso Villa palkitsee kotijoukkueen parhaat pelaajat. Lahjakortilla Matso Villa, Vaasavuistikko 22. Tervetuloa. Pantso Villa. Joo. Joo, se oli fytiksessä ja pesiksessä ja jääkiekkossa. Aapo lyö pörjäiset tuonne kolmospesään ja sillä ykköselle. 8. Oskari Kivinen. Karsinatti riittää Aapoon syöksyä kakkosella. Oikean kaupan heittää Lassila, mutta Kivinen sen hoitaa. Koppia ei pidetä ja näin on mailalla etupesät täynnä. Ja 9. Aleksi Hakulehto. Eikö se ole liikunopettaja tai onnistu? Kakkoraja leikkuri lähtee laittoman puolelta.
Sanu muutti joo. Ehkä väliaikana Nätti on laiton, ensimmäinen risti, etuperässä täynnä, 1, Keke Saarenmaa. Eikä vetää tonne pystärille. Siitä oli Oskarin pään vierestä viuhuva laaka, se napataan kolmaspuolella kiinni. Ja sitten meinaa Saarenmaa yllättää ammattikaveri tuolta kolmoskopparitontilta, mutta pallo vangitaan ja näin 3 haavaa. 2, Jukka Mannila. Jukka on, Mannila oli karvan verran, voisi sanoa 2 settiä laiton, mutta kaikki ne on laittomia, mitkä on viivan väärällä puolella. Jukka nostaa hänestä haavat. Se veteli niitä kuule pystäreillä. Ja Riku Reinikka. Meni sen kentälle minulle. Jalkapaita päällä. Salmiattikoita väärä tulee ja Riku kärkenä. 3 Ari Männistö. Hyvä arviointi. Tämä on kolmas puolelle, sieltä ei polttia enää saa taitettua. Näin on Reinikka kakkosella. Ari jatkaa. Miten se Kakkostuomari näyttää laitonta, takatuomari ei näytä mitään. Ottiko se sitten ulkopelaajan näkyvällä vai ei? Jalkeisella laitonta heilutellaan, ei ottanut. Se kysyy oikein. Nyt on paha. Ja Ari ottaa viimeisellä väliin, etupikät täynnä. Riio oli semmoinen. 4, Mika Joensuu. 1 risti, taululla. Mä aina muistaisin, kun kitetään sitä ja sitten oli Pasi Pirinen, niin se tahtoi monta kertaa. Ja seuraavana pisti Parinen. Komea käänty kakkospuolelle tyhjää tilaa. Näin on 3 täytetty. Ja Joensuu jatkaa. Jukka pesäkilpa Joensuulla kehittää näin syntymässä tämän vuoron ensimmäinen ajo mailalle ja sitä purkamaan Jarkko Vainionpää ja ristiä 1. Etumiehi jää ja se yleensä tietää paloa tälläkin kertaa. Ai vihkä kiinni. Se missä tuli 3. Vihkä oli kiinni. Riittää. Ja Mäntistö on 3. Ja näin Ari tuo 3 yhteen. Siinä oli Jäntämällä oiva tilanne. On oletettavaa 2 pallon tilanteessa, että Lukkari heittää tolpan. Ja kun lentomerkillä tullaan, niin Arikin tulee ihan ylipuhtaalla syöksyllä ja varmistaa. Ja sieltä lähtee Joensuu juoksemaan. Ja tuo 4-2 2 palolla Mailla teki siinä perän jälkeen 2 juoksua. Kallelta todella kaunis mahtava veto tuonne kakkosluukkuun, meni tältä kertaa pesän puolelta. Sitten Mikael Kilpinen. Kilpeen päästään nämä uilla.
rauhoittaa hiukan tilannetta. Vaineenpää Kero haavoittuvat. Ja Kilpinen saa lähteä juoksumaan. Kumminkin tilanne siinä vaiheessa. Oli juoksija. Niin. Joo. Tenava pensi sanoi, että jos ne kaikki Väärillä Kilpinen kärjeksi. Aapo Hautakangas. Sillä kerkeää hyvin. Puhdas huti, Lukkari tuumii, Otsikolla ei, Niittula näyttää valkosta ja samalla Kilpinen juoksua kakkosella. Aapo kääntää komeasti tuonne taksimiehen yli kolmospuolelle, mailalla etukesät täynnä. Ja lyömään tulee 8, Oskari Kivinen, 2 ristiä. Käy vähän alapalloon ja siitä leveäksi näin laiton. onnistuu tai sitten ei. Toisen kerran tuo huippuvarsi näppi 5 metriin ja sitä ei etumies enää ehdi hakea. Nopea Kilpinen on kolmosella, sitten kolmas tilanne ja Oskarilla lyönti. Ja kolmasta vedään väliin ja Mäntymaalla on merkki päällä, se tietää 5. juoksua. Ja niistä 3 vuorossa 2 pallon aikana. Tämmöistä on pesäpallo silloin kun se juoni oikein näppäräksi. Mäntymaa on ollut todella terävänä tänä päivänä näissä kotiinotoissa. Tätä on sun ansiota kaikki. Väärä matala on. Ja Aleksi Havulle mailan varrella täytyy pitää täynnä 2 pallolla 5-1 tilanteessa. Kiertää koukkunätti ja ylös. Havulasti hoitaa tilanteen hienosti. Onko Aleksi Mihinen tällä? Nyt on loppunut, just niin eilen loppuu se sopimussotilas. Just niin. Aleksi nostaa pystyyn niin kuin pitääkin 2 pallon tilanteessa. Koppia ei oteta. Se tietää ajoin syntymistä. Ja sitä tulee purkamaan Keijo Saarenmaa 2 pallolla. Toista vuoroparia täytetään. Mailla peliä 5-1 tällä hetkellä. Eli syksyllä Jyväskylään sitten. Joo. Nyt tulee. Se oli hieno. Lyöntiä ei sotiluksessa enää ole, kun Pyhtärillä väliin. Jos Itä-Lännistä löi pukuttiratkaisut, niin täällä Saarenmaa hoitaa ainakin yhtä kauniilla vedolla 6-1. Toinen kolmannetta leveäksi. Kahdella pallolla vain pyörii. Joo. Niin kaunis. Kierteinen pörjäinen, komeasti. Tämä on niitä tekee tavallisia. Ei niitä paljon huudella, mutta se näyttää mailalla, mitä miehiä on. Ja joo, purkamaan Jukka Mannila. Ja edelleen 2 palolla. 4 on jo tullut. Tuleeko lisää? Sillä tulee. Väliin pudottaa kova heitto. Kilpinen sijaitsii ja se on 6. juoksu. Taitaa olla jo peräti 7. Kyllä. Ei pieni kiekko. Hyvä Nätti juttu. kiertää Mannilla valitettavasti ja Aleksi jo kolmosella. Ja kun Keke tuosta vielä siirretään, niin kyllä on mahdollisesti siirtymässä aivan. Niin palaiko.
No Superista aika paljon tulee niitä ykköspalveluja. Ellei sitten oli ylläri päällä. Ei, nostettiin pyykkäästi ylös. Eli tuottaa edelleen ja siihen vanhaan taktiikkaan, että kun pannaan pakkoajoa päälle, niin kyllä se jossain vaiheessa se kolmas palo tulee. No, siinä on 5 kertaa voitettu ja Maila on aina vetänyt pidemmän korren, mutta kyllä se varmaan jossain vaiheessa se kolmaskin palo tulee. Jukka! Joo. Ja Ari Männistö on nyt tätä ajoa purkamassa. Kiitos. Paha on. Hyvä poika. Hyvin Happinen syöksyy tuota Arin kolmaspuolen saumalyönnin. Syökkö oli oikein. Siinä näin lyönnistä tulee palo. Mutta Maila teki tässä vuodessa 5 juoksua ja 2 vuoden parin jälkeen johdossa tilanteessa 7-1, kun Lindberg tulee kolmannen alkavalle. Tuntuu, että ei tarvitse 4 tasoittavaa pelaa. Ja sama mies kuin edellisessäkin 6 Asseli Rantala. Se oli hyvä vuoro. Lailla paloa tehtiin monta. Siinä Maila teki 2 palolla hyvillä lyönneillä 5 juoksua. 5. Mutta pelihän on vielä nuori. Tätäkin jaksoa jäljellä vielä 12 vuoroa. Haluatteko te jotakin kissuja tai... Ei mitään tapahtuu. Raatava ylöpystärillä väliin ja kärjetti. 7 eli 6 päin. Puolelta leveästi. Jukka kyllä enää varmaan, että ei mene tasasta. Hyvä poika. Neljänkin tuonne kakkopuolelle Mannilasen Mantti ja syöksyy pesään ja hän tulee ensimmäinen risti. Ja vanha heidän siellä lyttää niin sanotusti jalat irti maasta ja vannitsee pallon. Ja Ilmari Anttila. Ja nyt tulee 9. Ilari Mäkelä. Etupesä täynnä 1 palolla. Ihan jäänyt tuo Arin syöksy tällä kertaa. Tulee räpylää, mutta tulee siihen kämmen puolelle ja se on niin ilkeää, että se ei saa siinä pysyä, että se bussi on tarkoitettu, että sillä otetaan kiinni. Verossa tänään. Joo. Se oli hyvin ottanut sen vielä. Ja nostaa Kivinen taktiiksi tiputtaa Lindbergille ajoa tähän 3. vuoron alkuun. Ja 11. Tuomas Virkkala, Jokeri Kalustoa otetaan kotiutustehtäviin. Kakkoselta leveästi. Aloittaa varmasti tämä maalia, niin toinen risti. Eikä vaihtoja.
taivaisiin. Kivinen se poimii ja näin kenttäpesät tyhjenevät. Otetaan Jokeri 10, Valtteri Syynimaa. Ensimmäinen kaartaa kakkoselta leveäksi. Ja oli sen aikaa, että joudutaan kopiksi ja näinhän se oli heittovaiheessa, niin sitten Harja tippuu näin haavat. Ja kärki. Vastilan tavaramerkki on tämä kääntö kolmas puolelle tappimiehen yli ja jälleen se siitä putoaa. Ei turhaa ole miehellä ykköset hiassa. 2 Ville Takala. Ois vaan. Koppina menee vaihtolyönti ja Vassilasta haavat. Ja Takalan kesälle menolyönti kakkoselta leveäksi. Menikö? Näin jätetään lyömään viimeiseen vuoroon. Tappinen Palo tuohon kolmas. Ja näin mailla tulee kolmannen tasoittavalle. Tilanteessa 7-1. Aina tämä jakso. Mika Joensuu numerolla 4. Se on kyllä etupäin päin, saa valittavaa. Katsotaan paneeko Pekka siirryy jalkoja eteen, että Mika voi saatella. Ja Mika Jokereissa on 101. Ja aloitti juhannuksen. Se on nyt ollut Jarkko juoksee kovaa ja kauniisti, sitten pitää saada se vauhti ensin päälle. Kyllä sinne Mika lähtee nyt Petralle pyrkimään. ihan oikein tuttu. Laittomasti menee tuo rajakivallus. Se oli vaatat aika nuorte. Silloin ne vaimo oli ollut seurata kanssa. Maria Lampi, nykyinen Maria Pelmi. Siellä on näitä kuulautikset ja tämmöiset tanssit. Harha ykköselle. Ja nyt, jos se menee tuota välissä, sitten tulee mitään kauemmas, jotta pallo ei välikseen vaan kenttien reunut sitä pohtii takaisin kentälle, sä ei ollutkaan sitä hakee. Paljonko Lammereen heitti? 5 Kalle Kero. Kalle tiputtaa varmasti. Poika on ollut 9 Reino on vielä pitää. Sitten vanhi näppi. Ja se tietää, että Joensuu on kolmosella, Kalle ykkösellä. Kallelta mainio sisäpelisuoritus. 2 vaihtolyöntiä ja näin on mies kolmosella. 6 Mikael Kilpinen. Se oli mulle yllätys. Se oli nauhoitus. Niin just joo. Siellä oli Jyväskylän. Se oli Jyväskylän päällikkönä, kun huomaan Tampereella. Se oli siellä tommoinen puoli vuotta. Ja se oli Pieksämäellä ja Veitteen päällikkönä sinne jossain vaiheessa. Siellä oli Ohjelmatyökohti on jo sitten linjaan saakka ja se pidetään näin Kilpinen Kero haavoittuva. Varsinaisesti tietysti ajattelin, että tämä voisi olla aika vahva. Joensuu on kolmosella, jotta niin sanotusti takana. Ja sinne
pyrkimään lisäjuoksujoita ja siellä lähtee Aapo Autakangas. Mä uskon, että ne niinku... Pari Lassila oli terävänä, ei päässyt Aapoa kentällä tuolla näkillä. Ei kyllä nyt paha. Kyllä se totta siinä Mäntymaalta tällä kertaa läpi oli liian kova ja epäpokkuista linjaan ja sieltä tuli ihan heitto, niin nytkin se oli ensimmäinen risti, kun Oskari Kivien numero 8 mailan varressa. Alabussa. Tällä kertaa Oskari varsin haetaan ja Aaposta toinen risti, mutta Hyvinen kärjeksi. Kyllä tää Lassila pistää aika korkealle. Yhdessä Aleksi Havule. Edelleen pysyy. Mikä sakkaa? Askel oli ilmassa, jolta pallo pitää vuoron vaihtoa. Se oli semmoinen lyhyesti molemmilta. Ei mitään muuta mainittavaa. Tilanne säilyy. Ja Viipeliltä ensimmäisen jakson viimeiselle vuorolle 2 Ville Takala. Niin, joo. Kodikasta asumista elämän eri vaiheissa. Digibruuki, vuokrakoteja juuri sinulle. Lähettä käymään Oulussa. Oulussa? Niin. Ei mä lähde kauppaan. Ei, jos on tehdään. Meillä tulee vieraan. Tampereelta tulee vieraan. Tekeekö mies koskaan? Mä menen. Kyllä. En mä tiedä, mutta mä että näkee, niin mä en ole nähty yhteenkään Rossavat joukkoja. Sakalan eteen otetaan Jokeri 10, Palkkinen Tiimaa. Ei siellä muuta ole, mutta... Meikö sä voi eteenpäin siitä, että vai jää? Eikö tuon takaisin vielä? Minä pistän tuolle laitan. No niin, mikä? Kuorossa. Oulu meikässä AIK. Ja välttäri hakee Saarenmaa kopiksi näin ilmaista haavat ja sitten 2 Ville Takala. Lautasen leunaa, mutta Mikael kärppänä perään. Takala jarvaa lähteä etenemään. Se on mukava nähdä, kun syksymään lähtee tuolla ei saa niitä olla kuosanteleissä. Olet mennä kyllä nyt mennä. Pidetään kyllä auki Mikael, niin pysyy pallo paremmin. Väärä oli ja mitä Takala Kärpänen. 3. Lassila. Ja kolmonen se lukkari. Tähän asti vaihtanut tosi hyvin, joo, se on pitänyt. Samaan paikkaan. Kovaa kolmas puolelle. Alueesta pallo vangitsee. Eteniä on kuitenkin 2. Kato poikaa.
Varsi oli hyvä Lassilalta. Siellä taitolyönnillä yleensä numerot ovat pieniä ja Lassilalla silloin päävaihtaja numero 3. Ottaako kotia vielä? Paniko heti? Ja näin on Vinkelillä takatilanne Lassilalla lyönti jäljellä. Hyvä Mika. Voi sanoa, että päivän korkeimman siinä heittää Joensuu, mutta se ei tuota Lassilalle vaikeuksia. Koppi nousee. Haavat. 4. Ville Laitila. Ensimmäinen kantaa Saarenmaalle Koppina. Väärä. Pallo putoaa viivalle ja se tietää etenemistä. Laitilalle. Tilanne 5. Jussi Virkkala. Sotilaalliset rivit. Joo, kyllä. Joo. Oli kyllä jäänyt. Joo. Ja sitten se Se olikin yllätysmerkki päällä. Tulee kavennusta 2-7. Virkkala pudottaa tuonne kolmospuolelle välilyönnin. Vaihtolyönnistä tulee laiton. Hyvä Mika. Kyllä Vimpelin pojat ovat harjoitelleet tolpasta lyöntiä. Niin, ei vielä ihan. Se 13 metrisen naulaamun pistää ja siinä oltiin hetken miettiä, että mitähän tässä vielä seuraavaksi. Niin, se keskiviikko oli tietysti. Se on alkuun. Nämä on Vimpelin etupihät täynnä ja se on palotonta tilannetta. Pellot oli aivan täynnä vettä niin kuin joka. Kun lyömässä on 6. Aleksi Rantaa. Joo, niin kyllä. Sitä mitä siinä vauhdissa ehtii pari katsomaan. Oi hyvin. Ei se harhalle, mutta Havolehto tietää, että pallo on otettava ensin kiinni. Se on sitten 4 asia, onko tassut maassa, mutta pallo on vangittava, muuten sitä kaveri karkaa. Ja näin on takapesät täynnä. Ja Rantala jatkaa. Kolmoselta. Ja siellä on sitten palloista ensimmäinen. Nämä on niitä lukkarin temppuja. Ja tällä kertaa se onnistui 100%. 7. Riku Utanen. Pitkästi menee tase toinen. Ei Kiinniottelija ykkösellä oli 2 metriä näppiä hakemaan. Ja näin se lähti mentiin kolmoselle. Ykköskolmas tilanne 8. Elmeri Anttila. Näpillä saatellaan kaveri. Kakkoselle takapesät täynnä. Ja yhdellä palolla. Siinä Vippeli nyt alkaa pommittamaan. Ja Kivinen tiputtaa taktisesti. Vimpelille ajo siirtymässä. Joo. 11. Tuomas Virkkala. Asennosta, mutta tarkasti. Ja sitä tulee toinen palo.
ei päässyt hirveästi sellaista heivaa. Mutta siitä huolimatta. Häpäys kiertää, se on hyvä. Saadaan uusi mies kolmoselle. Paoja 2, Mikkalalla lyönti jäljellä. Tällä kertaa putoaa pari pallon mittaa Lautasen sivuun. Palaa. Riski näytetään. Näin on ensimmäinen jakso paketissa. Menee kotijoukkueen mailalle 7-2. Näin on pilli soinut. Toinen jakso on valmis alkamaan. Joukkueet ryhmittävät. Maila aloittaa tämän toisen sisältä. Yläjärjestyksiin ei ole tullut kummaltakaan joukkueelta mitään ilmoituksia, eli näillä jatketaan, millä on aloitettu. Ei osaa jotain. Joo. Mutta katsotaan välistä huoli. Se maksaa muutaman tonnin katsotaan ajat ja jos siitä 150 saa. Jatkekelistä jää vähän pörjäistä. Ja sillä ykköselle 2 Jukka Mannila. Joensuun kädestä sanomaan päivää. Ja Mannila kupparikopparin eteen ja näin on. Kärjet kentällä 3 Ari Männistö. Ari spesialisti ja tämä. Ei kenenkään maalle pallo ja sitten Lukkarisen lopuksi sieltä hakee ja etenijät ovat takapesillä. Ari jatkaa. Kato nyt. Ja merkillä. Ja siellä pistää Pekka merkin päälle. Ja sieltähän tulee tuulen nopea Saarenmaa ja komeasti pari palloa väliin. Samalla Mannila kärkkyy turvaa kolmoselta, sitä ei tule. Tulee ensimmäinen risti. Ja 4 Mika Joensuu. Kovaa keski saumaan ja näin on etupisät täynnä. 5 Kalle Kero. Väärä otetaan pois. Joo, kova ääni oli. Vaihtuista kukaan huutanutkaan, Kalle sen otti. Joo, niin istuu. Joo. Hyvin sieltä tulee kakkosvahti hakemaan hidastettua ja Männistöstä toinen risti. Kalle nostaa pallon korkeuksiin, koppia ei oteta, etupesät täynnä 2 pallolla. 10 Jarkko Vainion pää. Ei oikein, ei. Joskus on kertaa kakkarin, mutta ei näitä nytkään missä ole. Pallo viivalle. Ja Joensuu on kolmosella.
mutta Kalle ei tällä harhalla ehtinyt. Sieltä tuli rivakas heitto, kolmas riski, juoksu kuitenkin mailan sarakkeeseen. Ja viikkeli tulee tasoittavalle. Kun tarvitsee korin helposti ja nopeasti, Piggy Brooki luokkausta ja elämän eri vaiheisiin. Ja Vanssu Villa tarjoaa 10% alennukset Vaasan mailan kausikorttia näyttämällä. Vanssu Villa Vaasa Puistikko 22. Tervetuloa. Ja Joonas Lassila edelleen jatkaa tätä etenemistä ja Ykkösellä Äksiville takala. Se epäonnistuu ja vielä kun kiinniottokin epäonnistuu. Eli se on yrittää olla kiinni vaikka palloa, mutta Mattila ei sitten pesälle palannut. Niin sanottu ilmainen takatilanne. Ja Hippeli lähtee nyt sitten kokeilemaan kotiutuspuolta. 3. Saneli Lassila, joukkueensa lukkari. Katsot sinne se pistää. Ihainen kuti, mutta Aulehto tulee hyvin pesästä irti. Ei tulosta. Syötisellä jatkuu pieni epäonni noiden lyöntien kanssa. Jääpylässä se käy, mutta ei vain pysy. No, vielä tulee aika, että pysyy. Hippelillä Syntilä Sajo, sija 4. Ja Laitila. Linja läpäistää. Ja juoksu. Sieltä tulee. Se on tasoitusjuoksu ja ajo jatkuu. Ja otetaan 11. Tuomas Rikkala. Väärä otetaan lukkarilta pois. Tasoitusjuoksu kolmas puolelta. Hiukan siellä joutui palloa puntaroimaan. Ja ensimmäinen kerran tässä ottelussa Vippeli siirtyy johtoon. Rikkala näpäyttää itsensä Ykköselle. Kolmoselta tulee ensimmäinen riski. Kun Männistö heittää palloa kotipesän kautta. Ja 5. Jussi Virkkala. Saarenmaa hakee takarajan tuntumasta kestää pallon kopiksi, etenee kaavat, Ykköselle jää ilmeisesti velimies Virkkala. Sitten kolmas puolella tänne katsomon väliin ja sieltä kaivataan sitten uutta palloa peliin. Sen jälkeen alkanut katsoa tosi tarkasti. Jotenkin ajatuksessa yleensä lähin vaan. Ja näin. Otetaan siis sitten lukkarilta ilmainen vaihdos, kun pallo sikkoaa jostain lautasen reunasta. 6. Aleksi Rantala.
Lautanen, siellä oli Kirjakot ja Mari, että tuo oli Niittula tarkkana miehenä. Olettiin, että Lautanen palautetaan oikealle paikalle. Vaatii tuollaiset mailat mittaustarkistukset. Niin ja kaudessa mennään 150 parissa tuolla. Se on tuolla. Niin. Kyllä paljon hyvältä työkautta. Tänä kaupungin omaisuutta vasarina. Oliko oma läpi? Oliko oma läpi? Niin, ja pikkuhiljaa ollaan sitten valmiita jatkamaan peliä. Vimpeliläiset ovat täynnä. Liiga numerolla 6. Aleksi Rantala. Mika siitä haki ja jo lähes varmalta paloltakin haiskahti, mutta kun heitti 7 metriä kotipesästä, niin sitten Avele jäi yli. Mihinkä menee? Ja Toivossa väärä. 7 Kultainen. Väärä saatiin pois. Jäti kolmoselta leveäksi. Pallo tyttöjä. Joo. Matti Kokkoja hyvin. Oi vitsi, kyllä on itselläkin syviä. Joo, mä nauran. Kuullut teidänkin sanoa jossain jo, että 5-5. 100% toki. Kovaa keskelle. Ja etukesät täyttyvät. Yhdellä palolla. Etuja siirtoillaan 8. Elmeri Anttila. Kovaa keskellä tuntuu nyt purevan ja siihen ei mailla vielä ole lääkettä löytänyt. Ajo syntymässä. Tästä purkamaan 12. Niko Pajuoja. Pallella oli varaa hiukan siinä poppatella. Toinen risti. Ja Saimaa ottaa kopin näin kolmoselle ja Eksinäinen eteni ja etukesiltä haavoja. Yhdeksän Ilari Mäkelä. Illatessa siinä haki Vimpeli. Lyötti Laiton. Ja Laiton oli tämäkin. Mäkelän lyönti, siitä tulee kolmas risti. Ja tappas vai Minkkuset ja Ville. Vimpeli johtaa 2-1, kun mailla tulee tasoittavalle. Ja Mikael Kiltinen saa lähteä pyrkimään kentälle. Kodikasta asumista elämän eri vaiheissa, Digibruukit, vuokrakoteja juuri sinulle. Saatan näin, se vaan kuulee. Hyvää. Mutta hapaa pieni kova nostosta.
Jos vetää tuo aurinkopuoli tuolla. Joo. Aamussa oikein. No tullut Heikelä. Niin, hän oli Kontiosta viime vuonna. Mä ajattelin, että tehty yhtään. Nopeata peliä. Joo. Kuulta vastuulla on maali. Ja Kilpinen läpäisee kakkospesän. Pallo jää tuonne penssien taakse, mutta hän pääsee tällä lyönnillään kakkoselle. Se oli oiva, kova veto. Ja Aapo Hautakangas numerolla 7. Kova maailma on aikaisesti. Aapo ykköselle etupesät mailalla täynnä. Oskari Kivinen numerolla 8. Siinä oli keskellä tilaa, ja se ei ollut merkattu. Oikein sellainen kunnolla. Joo, toisen kerran. Kun katsoo tuolla korien välissä, niin on se aika iso tila, kun vetää suoraan takaraja valvojalle, niin Ykköseltä tulee Kivisestä palo, mutta samalla harhailtu kolmoselle tietää Kilpinen tuo tasoittavan 2-2 juoksun ja siitä jo kotiyleisökin heräilee. Eli sen verran maukkaa kahvit, makkarat ja jätskit, että se vaati tuon yhden vuoron, että se palautui tälle pelihuumorille. Ja tästä ruvetaan jatkamaan. Aleksi Avolehto komeasti väliin ja kehii. Mailalla ykköskolmos tilanne. Ja käärityy Kekesaaren maa. Ykköskolmos tilanteessa yhdellä ristillä pelataan, juoksu tasa. Mutteri on maailmassa. Aika puistaa. Mutteri tulee. Kävi syöttämään aseen, Mutteri pitää painaa alas. Oli kovasti puistaa Mutteri, kun tulee aina melkein. Tulee kyllä nälkä. Ja Auronen kelaa lipulla, kun pallosta menee, niin liikensä Auronen tulee lipulla. Näpäys saattelee avulle kakkoselle. Ilmatreen Hamina. Laita punainen puukko. panee vaijompaa lyömään. Tiukkoja peliä lähdettiin. Ja näpäyksellä Saarimaa täyttää ykkösen mailan. Ensimmäinen lähtö tähän toiseen vuoroon. Otetaan Jokeri 10. Jarkko Vainion päähän ja yleisö lähtee taputtelemaan. Juoksut ovat tasan. Siinä ukisuutta ja leveyttä ja kestävää teidät riittäneet. Joo. Joo. Katsotaan, missä ne lyö. Aika pitkälle, että kissillä yrittää kenttää lyödä. Joo. Penkiä menee lentopintaan. Niin. Kato nyt. Tästä pistaa ja... Ei saa. Ei niin suoraan. Katsotaan, tulee. Oliko irti? Ja kakkoseltakin. Työssä tuopari, anteeksi. Kakkoselta tuopari. Meiji. Ei oo. Näyttää ristiä ja mailan hyvä vide, mikä saatiin alulle, tudettiin näin kahteen paloon. Juoksut on kuitenkin tasan. Ja nyt sitten niin sanotusti nollaa hakemaan tuolta ulkoa, kun mailla viipeli tulee kolmannen aloittavalle. Nimenomaan se. Se niin, että mä oon kuitenkin. Sellainen, sehän oli silloin täällä Pohjois-Norjan alovituksessa.
4 tai 5 maakunnalla. Oli ihan nyt pasmat sekaisin. Jostakin syystä sitten sen myöhästyy sen lomaritaan. Toisen tasoittamalla on tässä vasta ollaan. Ja sieltä lähtee kärki Joonas Lassila. Aika paljon kummin käy. Kolmeen neljään kertaa vastaohjelma ylimmällä saisi niin lyhdet semmoiseksi, Kuinka pitkä väli on? ensimmäinen leikkaus tänä vuonna. Jukka päätti, että nyt ei sitten Lassila etene tässä vuorossa ainakaan ensimmäisellä kertaa. Ja riski sieltä tulee. Nyt kun on lämmintä ja kosteita, niin se on myös metsä. Ville takalla. Saarenmaa koppina. Pari senttiä. Se on yllättävän niin kuin. Tuolla vähän niin kuin ukkonen sen niin uhkasi, niin mä joudun tekemään kovalla Pudottaa pallon väliin. Saarenmaa alkaa lähteä hakemaan. Ei ihan saa. Ja otetaan Jokeri 11. Tuomas Virkkala. Muistuu mieleen, jos se on käynyt Ja näpäis on laito. Keskellä ei ketään ja Virkkala käyttää tilaisuuden hyväksi. Etupisat täynnä. 3-4 Lassila. Komeasti siellä tulee Saarenmaa. Räpylä pallon alle. Ja syökki koppi. Eteniästä syvät pesällä. Hyvä Jarkko! Muudetaan väärä vaikka vaihdetaan. Ja Lassilan koukkunäppi puree. Takapesä täynnä. Niin oli. Ja pudottaa taktisesti ja ajo syntymässä. Yhdellä palolla 4 Ville Laitila. Joo, sillä ei äsken Se oli illan toinen Karikanen. Joensuulta ja toinen Risti. Saato hakee kolmoselta. Sieltä nousee käsi, tiukka pesäkilpa. Ja Risti sai takapesä täytettyä. kahta paloa näyttää. Laitilalla viimeinen. Oikein, se on Vaapsamaa. 8 jalkaa. Alueelta tiputtaa. Ja jo syntymässä 5 Jussi Virkkala. Se on tikannut 2 johtoa tää Jussi. 2 ristiä taululla. Ja tilanne olisi tasan. Kauas lentää. Olisi voinut siinä kilpailussa heitin. Joo, kyllä. Tänään kahden. Ja pistäksi menee.
Ja Virtsalan ajopurku jää tähän lyöntiin. Kinitorikit, sitten aparikossut, iriskoffit. Ei irronnut tuohon Joensuun toppariin. Paljon kylmästi väliin. Ja se on Viittorille kolmas juoksu. 6. Aleksi Rantala. Ja 2 pallolla pelataan. Koviksi kantaa, Saarenmaa sen poimii. Näin eteneessä haavat. Ei saa. Pitkästi piti jälleen Saarenmaa juosta. Räpylä oli siinä ja siinä jääkö ei jäänyt. Ja Rantalalla lyönti jäljellä. Taitaa kaataa riittävästi ja kaataa. Kolmas palo. Ja Vimpeli hankkiutuu jälleen juoksuun. Tämä on jo tiukempaa tämä toinen vuoro. Toinen jakso. Näinhän se tappaa pesäpallossa olla. Aina stuperia myöten, jos eka jakso on kovin selvä, niin toisesta tulee jo sitten taktisempi. Toivottavasti Mäntymaa saa vireen päälle tuohon joukkueeseen, kun lähdetään kolmatta vuoroa pelaamaan. Meillähän riittäisi tää uudemmalta. Niin on. Ja kun lyönti aloittaa Jukka Mannila. Niin. Joo, ilmeisesti. Ja viesti on Kankaan päässä, siellä ensimmäinen jakso viesti 9-0 ja toista jaksoa viesti johtaa 13-0, kun on yksi vuoropari pelattu. Mannila pystärillä väliin, hyvä kärjeksi. Kolmenari Männistö. Kiekka on Mannila on kakkosella. Joo. Kolmasta ei nätti onnistunut, kun ensimmäinen risti. Vai 20 miljoonaa, selvä. Saisiko 30? Ei mulla puolesta, taas puolesta startilla, selvä. Seinällä on kuvakin liikaa. 4 Mika Joensuu. Kilpailuttaa kilpailusta ja fokus on keskittynyt. Täällä on kauan. Saatana maaseutulla. Leveäksi kakkoselta. Joku heitä tarjosti se jollekin. Itse on Mikasta Aavat. Jokeri 27 Riku Reinikka. Niin se on sitten eri asia, mutta se, että kun heti lähtiä päälle, niin on niin kuin enää
taustalla, oikein se tietää mitä töitä. Liikka lyö kolmas puolelle ja etenemään. Mantala kakkosella Reijosta ykkösellä ja lyömään 5 Kalle Kero. Kovaa kakkospuolelle, mutta Reijosta kantaa. Pallo harhoille ja Mannila etsii 3-3. Kova takkoheitto kolmoselle, mutta pallo liitelee kiinniottajan yli. Ja se koppii tuolla katsomassa sen verran, että sitä kaveri ei hakea ja Mannila tuo tasoittavan 6 Mikael Kilpinen. Aika paljon reikkaa ottaa minua. Kilpinen lyö kovaa tuolta tappimiehen jaloista ja Reikka kolmosella. Hyvä poikaa. Kilpinen lyö pallon taivaalle. Se ei kuitenkaan Vimpelin ulkokentälle käy, vaan se tiputetaan. Näin syntynyt Taiva purkamaan Jarkko Vainion päähän ja näin. Ja kotilöysä lähtiä kannustamaan yhden pallon tilanteessa. Juoksuja tarvitaan. Kymmenkunta metriä takarällä väärällä puolella. Siellä oli varmistus niin sanotusti hyvin paikalla. Osamies rivaltaa peräkkäyllä kakkoskohtajalle pallo, joka sitten tuhoaa eteneen. 2 ristiä. Jarkko nostaa viimeisellä. Koppi pidetään. Kenttäpesät tyhjenevät. Ja 7. Hautakangas tyhjälle kentälle pyrkimään. Se oli sitä aikaa, kun ei muuta ollut. Niin. Ai se angsti. Se oli kyllä hieno aika, kun tuli väri. Lassila lautasella. Rupes ymmärtää merkistä nyt paremmin. Kato, kyllä se aika tympiä pistää tuo poika. Siitä Utia nyt lautasen toisesta neunasta. Ja tavoitteessa ei ole niin helppo sitä koppia lyödä. Ja näin Aaposta tulee 3. palo. Tiukkaa nihkeä on, tiukkaa on, tasan on. Nihkeä on, joo. Ja ympäri nuori porukka on näyttänyt, että ei tänne ole lähdetty vain palloilemaan, vaan hanttiin pannaan joka tilanteessa, varsinkin tässä toisella jaksolla. Ja mailla ei ole saanut sisäpeliä sillä lailla huomiinsa kuin tuossa ensimmäisellä, mutta vielä on aikaa. Ja 7 Riku Utanen. On vähän yhden nopeasti, kun hapalta aikoinaan. Niin, ei siis Se syötti tiedossa, käveli kentällä. Selkä tänne päin, tämä syötti. Ei se ollut parempi. Paikalla se mä syötin. Aina se oli nyt Otto-Linnan, muistatko? Joo, muistan Joensuusta. Koko Jarvo oli patikossa, oli paikalla ja syötin jo nopeita peliä. Ja Jaana siellä kirvasi, kömmelikköpallolla. Paiskas sieltä. Paremman paikan jäljellä, jos siellä kävelee. Räpylät ensin. Jarmohan hyvä Jarmo. Joensuussa. Me.
tää peli, että pelakkaan. Joo. Osainen osuu korkeasta syötöstä. Haavoittuu. Takajakso voitettiin, ei päästy sitten kolmatta nyt. Aaritaniel oli Anttila. Pelejäkin Ivan paikattiin paskasti. Haminan sekajakso on nöyryskokeus siellä. Ja toinen jakso Superisin voittaa ja vääntiin ihan istumaan. Sitten se ensimmäiseksi Keijolle sanottiin, että ei tarvitse juosta. Joo. Keijon ainut kesäpäivä vetänyt. Antti Touppaa kaksi samanlaista lyöntiä. Kolmannella. Arvio ykkösen ja sitten. Eikö kakkos-kolmos väliin? Ei kun ykkös-kakkosväliin. Sieltä tuli kiire, kun se huomaa. Ykkös-kakkosväliin. Se oli pystyssä näin. Kauan. Heittää tuhoisasti. Ja siitä tulee Antilasta ensimmäinen risti. Lyömässä 9. Jari Mäkelä. Hän nostaa selvät kopit. Mutta sitä ei Saarenmaa pidä, vaan tiputtaa käden eteen Lassilalle. Vaihtotehtäviä. Ja se hoidetaan kopilla. Saarenmaa hoituu. Näin, kenttä on tyhjä. Lassilalla 2 lyöntiä. Oi joho. Sitten meni 2 kertaa paljon juoripakkuun. Haki vielä joku hyviä syöksyjä tuonne yhden läpärin. Aivan. Tää Vaasan Krettakin, täällä oli silloin aikaan se ei parempi tapana tekee läpi. Niin oli. Lassilakin joutuu turvautumaan koppiin. Se on varmaan 10 metriä mennyt kenttä tonne. Hyvä oli Jokeri Kyppi, Valtteri Syynimaa. Pallo ei enää matos sieltä mennä. Ei se mennä. Nyt kivitukka kovat faani, se pyöritään ylhäällä asti. Ei kohta tarvittaa se lähtee aikaisemmin jo perään. Joo. Kyllä siinä on sai. Saarenmaa ottaa kopin silmässä haavat. Pyöritään ne aina läpi. Siellä sai Kaksi Ville Takala. Siellä oli paljon sellaisia kotia, niin se tarjoaa. Meitä oli hyvä Tarkma tuossa edessä. Ei säästänyt Takalaa kehiin. Mikäs tuo komppi? Sitten hän tiputtaa tuonne kakkosjatkeelle. Jaan Pärkänä. Otetaan Jokeri. Tuomas Virkkala. 11. Nätti on laito ja siitä eteniä lähde. Väärä otetaan pois. Pitkästi menee, lyönti jäljellä. Mitä Virkkala tähän keksii? Niin, että se joo, että se on käännyttää. Okei. Onko se jos sitten... Nyt siellä ei ole mitään. Mitä se on? Se on pääsääntö. Lyönnissä tulee sen verran mataalinen, että se kaadetaan laittomaksi ja näin toinen risti. 3. Taneli Lassila. Karsinäppi. Ja se on tällä kertaa onnistunut. Tasa on kakkosella. Mutta kolmoselle hän ei pääse, koska Mannila valmisteltava laakalyönnin ja heittää tuhoisasti. Näin on 3 vuoroa pelattu. Juoksut on tasan. Ja nyt sitä järsäkeittoa sitten kotijoukkuille juomaan. Pitäisi juoksupari saada. Se olisi sitten jo poikaa. Muuten tämäkin vielä riittää mailalle, mutta 3 pistettä ei tule.
Mä ihmettelen siellä. Ei. Toiselle. Hännästä lähdetään 8. Oskari Kivinen. Ei pelata sitten mitään. Ei. Joo, mutta eka tasan, toka tasan. Silloin molemmilla on jo yksi piste. Ei siitä superi ja voitteen saa katsoa se toinen. Silloin vielä kun tämä pyritään vuorosysteemiin, niin silloin just katsottiin eka tasan, toka tasan ja kolmas, niin ei tullut pistettäkään. Ja nyt ne on kumminkin katsottu, että on se inhimillistä, että kun kaksi jaksoa pelataan tasan, niin molemmat on pinnataan. Että se muutettiin sitten, se oli muutama, se oli 3 vuotta ainakin niin, että ei tullut. Niin, sitä kautta kyllä menee niinku sulvailu siitä kautta. Ei, niin. Ja se kun se voisi, niin sai 2 pinnaa, ja toinen ei mitään. Joo. Joo. On. Oskari tiputtaa. Ja ykköselle Aleksi Havolehto numero 9. Kokki otetaan ja näin. Teko ruuhka-aikana liikassa. Haavoja. Kärki teki Saarenmaa. Kesti 50 minuuttia siinä. Ui, Sandri. Kyllä mä katselin parvekkeen tässä koko päivän meni. Sekin lyö varmasti itselle peliin. Aina näkin kaikilla jommalla sillä lailla. Jukka Mannila. Ja isoja maulia. Joo. Nytkiä. Ei ollut mitään. Täällä otetaan Lassilalta pois. Mä vetinkin, että ei ollut tuota mitään. Joo, ei ollut ladoja. Ei. Kolmaselta leveästi. Joo. Joo. Yhdessä on Saarenmaa ykkösellä, samaten Mannila. Anteeksi, kakkosella Mannila ykkösellä. Ja 3 Ari Männistö. Väärä saatiin Lassilalta pois. Ei pitäisi tämän kummoisempi olla, kun se taitaa. Ja tämä mies oli Ari Männistö. Aplodit. Ari tarjoaa omat topparille koppia, sitä ei oteta. Syntyy ajo ja sitä purkamaan 4. Mikä Joensuu ja nyt on yleisempi sitten herättävä. Palloton ajo ja viimeistä vuoroa pelataan. Sillä! Kommentin väliin. Ja Saarenmaa sijoittuja kotipesällä. Joensuuta napakka lyönti. Kakkosjättien lyönti on pikkuisen vielä hiomista vaille, 1,5 metriä on leveä. Ei paljon. Vain lasi päähäksi. Ai! Niin vaihto meni suomeksi ketuille ja siitä tulee kokkia haavoja ja vähän palojakin. Kenttä tyhjenee, mutta sinne pannaan uutta verta kehiin. Riku Reinikka. Väärä on muuta. Ensimmäinen 3. kopparille. Sopee Junno tehdä. Lassila Toukasta väärä ja Riku on kärkinä. 5 Kalle Kero.
kovaa, kauniisti. Kalle banaani tuonne kolmas jatkeelle ja näin on Riku kakkosella. Kalle lyö justiin niin kuin pitää sillä paikalla, missä on sillä hetkellä vähitin miehiä siitä saumasta. Ja näin on rakennettu ykkös-kolmas tilanne. Ja Mikael Kilpinen. Yksi palo. Tässäkin tilanteessa voi lyödä laittoman. Sitten lyödään ihan kenttärajojen sisälle. Saadaan takapisat täyteen. Oi, poika pääsi ponnimaan. Viimeinen koviksi ja Kilpinistä haavat. 7. Aapo Hautakangas. Niin tekee, josta niin viimein kärsiikin vähän. Ja Aapo näräyttää itsensä ykköselle, se tietää ajon syntymistä. Mainio pääkoittaa. Ja Vaikeutta mennyt vähän. Maila ja Pekka Mäntymaa ottaa aika lisä. Ja nyt on tämän ottelun ratkaisuhetket, mitä Mailan sisävuoroihin tulee. Käsillä. Joo, niin on. Se on 93. Yhdellä palolla ajotilanteesta on nyt sitten juoksu mieluummin 2 saatavissa. Mutta se on sitten eri asia, mitä mieltä Vimpelin ulkokenttä siitä on. Niin, se jos siinä tuli lisää. Joo. Sen tunnistaa tuosta. Joo. Joo. Ja Pilli on. Käydään samalla salalla treenaamassa. Meillä on kyllä eri paikka. Erityinen kontti, jolla soitat. Aika on täytetty. Joo, kyllä. Ja Pytti Jarkko Vainion pää yhden palon ajotilanteessa. Pelataan toisen jakson 4. sisävuoroa, sen alkua. Ja Mailalla on juoksujohto. Niin, tästä nyt. Ensimmäinen menee selvästi leveäksi. Ei oo. Tuulinen. Vajaa metrin palo tuohon kotipesään, se on toinen. Massilan tolppa on jopa metrin väärä. Pitkä ja laito. Vainion pään kolmoskopparin yllätys menee laittomasti, se tietää kolmasta paloa. Ei tullut tästä ajosta lisäjuoksuja, mutta Mailalla on vielä 3 pisteen avaimet. Käsistä riippuu sitten ulkopelistä. Melkein tullut tänne, ai onko Allani kattoo? Joo, se on ollut. Taneli. Joo. Annetaan sille ulkopeliä. Toinen jakson viimeisen Vimpelilta aloittaa 3 Taneli Lassila. Jos tämä menee jatkoon. Olettaisin, että siihen tulee Valtteri Syynimaa. Jussi Virkkala ja Taneli Lassila. Täällä on näitä. Vai katsotko jotain pöytäkirjasta? Joo, täällä on näitä prosentteja. Onneksi ei ole niin, että se on tapahtunut. Maa sitten kun
Kallehan on vaihtanut aika hyvällä prosentilla. Kalle on vaihtanut aika hyvällä. Antaisin meidän kotijoukkoa niin lukkarilla ulkopuolella. Siinä joo, vaikka joo. Joo. Viippeli teki pari vaihtoa ja ne on nyt kirjattu. Olisiko näin? Ottelu saa jatkua. Joo. Melkein mä sanon aika lähellä Mannilla. Joo. Kyllä. Joo. Jos se näin päättyy. Joo. Kyllä. Mannilla meiltä ja Joensuun Mika kumminkin. Se otti ne pari kärpää. Tosi hyvää aikaa. Ja sitten se on toisaalta sen tikannut siellä juoksua. Ja nyt kärkijohdassa Lassilassa tulee Jokeri. Teki herkkua siihen. Ja hänen tilalle Se päättyy näin nyt sitten, ettei tuu superia. Niko Pajula. Mutta ei tule. Anteeksi, Atteri Tyylimaa. Mikä sanot se toinen oli? Ja kakkoset Ville Takalan tilalle tulee Jussi Virkkala. Niko Pajula. Joo. 4/6 Joo, niin on. Joo. Ja Tyylimaa on siellä nyt Jokeripaita päällä. Otetaan Lassila. 3 kertaa on yrittänyt 300 Niin. Keijo hakee pois. Keijo on pelissä mukana ja hakee tämän Lassilan, jolla hän on 5 kertaa mennyt kentälle, ei mene 6. Joo. Ja sitten Eikö tarvinnut paljon? kakkonen Ville Takala, joka on Jokeripaita päällä. Niin, sekin vielä. Ja Mika. Mä en oikein ole käynyt katsoa Malmöön, Sehän johti Jokovitsia niin. Toinen hyvä poika. Ja sieltä tulee ensimmäinen risti. Joo. Se hävisi 4 ja toisen se hävisi 6-2. Kolmatta en tiedä. Jokelu Virkkala kävi siellä mailan varresta. Ja Lassilan näpissä tulee laiton. Tämä on erittäin tärkeää. Aapo naulaa tänne kovan kovan. Se tuotaan toista ristiä ja nyt on pikkasen helpompi hengitellä mailan kannalta. 2 palolla. Lassila jatkaa. Ja Joensuulla jatkuu huono tuuri näiden tolppien kanssa, mitkä sinkoilevat lautasen reunasta. Ja lyömässä Ville Laitila numero 4. Ja kova vaihtolyönti, näin etukisat täyteen 2 palolla. 5 Jussi Virkkala. Kovaa keskeltä. Saatellaan 3. Joo, kaikista huolimatta, vaikka kahta näyttää. Näyttämä on viimeisellä näyttämä tiukka peli. Toisen jakson osalta päättyy 4-3 mailalle ja koko ottelu, siis 2-0. Ja joukkue kiilaa. Pohjitoja on vailla oleva peli. Kiitoksia kuitenkin jo mukavasti tämän kesän kotiin. Yleisen suhteen 300 ja rapiat. Mutta mikä tässä komeassa illassa olisi ollut mukava seurata. No. Tietenkin Jarikko jo oli, kun tietää, että se menee vähän tuonne eteenpäin. Ja palkinnot jakaa illan ottelun Pikibrugin
Hallituksen puheenjohtaja Ari Mäkynen. Aloitetaan vierasjoukkueesta. Kakkospalkinnolla 5 Jussi Virkkala. Se menee ai mitään. Ei. Mailan kakkospalkinto lukkari Mika Joensuu. Vipeli Nykkänen lukkari Taneli Lassila. Mailan ykkönen tänään Jukka Mannila. Kiitoksia pelaajat, tuomarista ja tietenkin yleisö.